Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden IAFC24-videon pariin. Tänään me haastetaan iso veli, eli Snipuks Fifassa. Ja tää on ensimmäinen kohtaaminen mun kanavalla, eli me kuvattiin myös sun kanavalle. En tiedä, onko tullut tätä ennen vai tämän jälkeen, mutta joka tapauksessa linkki alhaalta suoraan sille kanavalle. Tänään me tehdään samankaltainen arvontasysteemi, mitä me ollaan ennenkin tehty, eli arvotaan eka se maa, missä me pelataan. 3 kertaa me saadaan arpoa ja saa siis jäädä siihen, mihin haluaa. Ja sitten arvotaan siitä maasta itse joukkue. Hyvin simppeli ja vieras saa aloittaa. Vieras omassa talossani, mutta hei. No, juuri näin. Otetaanpa tuosta Espanja. Espanja heti. Espanja jäätiin. Joo, mutta täytyy muistaa, että ei ole pääsarja. Niin, mutta no eikö näissä ollut? Aina otetaan se pääsarja. Että mä taas katon, että mitä Tanne katon saa tilanne. Ja vedän siltä pohjalta johtopäätökset. Pitkää tikkua. No, ensimmäinen niin. Arvonta. Oho! Ranska. Saanko esittää vastakysymyksen? Joo. Jäätkö sä Ranskaa, jos mä jään Espanjaan? Joo. Noni. Aissa! Noni, done deal. Noni. Espanja ja mulla Ranska. Mulla on kyllä vaan yksi joukkue, minkä mä haluan täällä. Marseille. Juuri. Ei siellä jos paijettia. Mulla on Marseille paita. Niin, eli mulla on huivi. Mukana. Tante toi mulle Marseille huivi. Jos muuten se löytyy tuolta repusta. No, eikö se ole purkanut? Kaivu. Ei, kun mä laitoin sen tänään sinne, kun siivosi. Kaivoppa sieltä. Marseille no, huivi. Aika on valita joukkueet. Sä et ole kertaa. Mäpä otan tota noin, niin täältä löytyy. Minä toin tämän. Tei tullut paijetin paitaa. Ei tullut, ei. Meikän ensimmäinen arvonta. Ootko reeni? Anna mennä. Tjung! Hetafe. Tossahan lukee sad. Ja vähän sama fiilis mulla on tästä. Elikkä ei napsaa. Mitä sä nyt vois sanoa? Eka joukkue, minkä mä arvon on. Puff! Monaco. Ei huono. Ei huono, mutta ei ole Marseille kuitenkaan. Hetafella on kyllä ihan hyvä hyökkäys. Ja täällä on 182 rettet hyökkäjä. Ja yllätys, siitä tulee se hyökkäys. Mä otan kuitenkin toisen arvonnan. Pada boom, Valencia. Nyt olisi niinku tosi tasan jenget. Niin olisi, mutta mä haen esitän vastakysymyksen. Pidätkö Monaco, jos mä pidän Valencia? En. Selvä, anna mennä. Toinen arvonta, puff. Oho, Tandehan upgradeaa kauheeta vauhtia. Metaisa Mets. Mä voisin pelata Valencialla, mutta mä vedän hihasta sen 3. arvan ja tjung! Ei! Oh my god, Hetafella mennään sitten. No joo, näin se melkein on. Mun 3. arvonta, oisko se Marseille? Nice. No kai se sit on näin. Kai se sit vaan on näin. Kyllä se on näin. Ei se nyt pitkään ehkä ihan herkullisin niinku herkullisimmat joukkuu. Mikä se on? Hetafe, perinteinen sininen. Kyllä. Ja pelataan upeeta futista varmasti. Mutta ihan pulisit sillä tossa, mutta sitä se ei tietenkään voi olla. Moffi. Eli meitä löytyy täältä. No joo, kyllähän Unalla kärjestä. Laporte, Boga. Mä en tiedä onko sillä mitään kasvoja pelissä, mutta tässä Ata ei tosissaan kuvaa. Ata 7-3. Joo, sieltä on tullut aika räikeitä downgradeja. Saa nähdä, tuleeko silti futin puolella saamaan huimia promokortteja. Kyllä, se siihen kuuluu, siihen hommaan. Mendiä löytyy täältä. No, onks täällä ketä? Sirku! Onko Salvatore? 36-vuotias. Ja Italiasta, kyllä. No, niin. Mutta ei kuvaa edes. Ei kuvaa, se on ehkä vähän... Pistäpä maaliin. Enkä laitaa. En ilman kuvaa. Joku rajasen täältä oli ollut. Hei, me aletaan olla valmiita tämän joukkueen kanssa ja odotetaan hyvää matsia. Ehdottomasti, että nyt on... Sanoisin, että ok tasaväkiset joukkueet. Niin et vois sinäkään lässyttää tasoerosta. En lähde lässyttää muuta kuin siitä, että on kyllä pakko sanoa, että tämä näyttö, miten mä tämän näen tästä asennosta, niin se on kyllä uskomattoman heikossa kohtaa. Mutta hämätään tähän alkuun vähän, jotta päästään Bogalla heti ihan bogailemaan! Ei! Unohdin mainita, että mulla ei siis ole maalivahtia. Niin sullahan on Kuram, se on parempi kuin mun koko jengi yhteensä. Ihan sairaan OP-keskikenttä. Ja sieltähän Boga sitten, täydellinen aloitus. Mitsa pistää johtoon ja eiköhän mennä tästä pikkuhiljaa. Siis tähän on, kumpi tämän ottelun voittaa, niin maksaa matkan
sinne paikkakuntaan. Niin siis voittaja, niin päin sä sanoit. Juu. Niin tota... Hei! Unial! Tai siis oli sanomassa, että... Rauhoituppa nyt no, sitten! Joo, yksi, nyt keskitytään taas, koska meillä on kuitenkin poka, täytyy muistaa se. No joo, se on kyllä, onko hei. Nopea. En muista. Tuva. Atau! Kato, nyt no. Mulla olikin taas maalivahti. No niinpä, no. Mitähän se siellä kantapäin tää kattelee? Katos tää. Puff! Ei! Oi mikä takli, mä näin kaukaa. Kato, siellä niin. On sulla vähän loukkaantunut poka. No niin. Sä et voi tehdä tolleen. Kauhistuksen kanahäkki, kun nyt painaa meidän maalintekijä Unal tai Ynal. Miten nyt lausutaankaan, niin onhan hän nyt aivan härski maalintekijä. Mun kaks, mutta siis sä loukkaannut, että mun pelaajat, sit ne jää kitumaan tonne ja sit sä jatkat peliä. Mun mielestä tossa kohtaa pallo ulos, pokalla risti oma korttiinsa päällä. Onks nyt niinku hienosti toimittu? Dante Hoden kanavalle asti Dante katsomaan. Dante Hode ja Moffi menee. Moffi! Ei, miksei nähä mun? Miten sä sait semmosen kauheen... Oi pahus, kun nyt toi oi mitä puolustamista. Unal hakemassa hattutemppumaalia. Ohoho! Mitä? Mitä siellä? Kyllä on noi Litsan pelaajat aika heikkoja. Niin sanottuja heikkoja lenkkejä. Sä vaan loukkaannut taas mun pelaajat. Sä et pistänyt Greenwoodia kentällä. En. Jaaran Barrilta hieno idea. Ja ennen kaikkea hieno toteutus. Alen ja melkein. Tippuu. Joo, vanhan parhan pelaajat, tottakai. Mitä sulla on suussa, kun sä tolleen puhut? En mä tiedä. Tosta! Ai. Jene, hyvä syöttö ja Aran Barri. On tunnettu näistä chipeistä, nyt menee pikkasen yli. Jopa huippupelaajat huonon pelaajan käsissä, niin oikeesti, se varmaan jäi pysyvästi. No niinpä. Klenksuttaa. Moffi. Vitsit, miten saada kiinni? Moff! Miks? Vasurin, miks? Tuolta, siihen tulee hyvin ja tottakai siellä on taas. Huoli aika. Otatko vai? Joo. Poka, siis kato nyt. Voi. Kai sitä tää Diopki on ihan onneton pelaaja, mutta sitä sinne laittaa. Kai se sitten on pakko laittaa. Kai se on, kun on pakko, niin kai se on sitten pakko. Toimiskohan se jos... Ei sitä kyllä. Ei. Kyllä nyt näin. Nyt mulla on vaan hitaita pelaajia siellä ja eihän siitä... Mitä? Sulla on se muffa. Niin, mutta en mä saa palloja sinne. Kyllä sinne on tullut, sä et vaan viimeistä. Mutta peli on silti hieno. Moffi! Koittaa mennä läpi harmaan kiven. Hyvä! Oi vitsi. Moffi! Ei vitsi. Noin! No! Miksei, mikä ihme tankki sulla on koko ajan? Mitä vittu? Minkä pallo onkin välillä? Ei Sam. Mitä? Miten ei mene? Miten ei mene? Oi pojat. Oho, hyvä! Ei, kun siinäkin joku ehti eteen. Se ei tästä tarvii edes puolustaa. Mitä? Välillä vähän sinne sun tänne. Miten voi... Aran Barry. Oi mikä tila tunnettu näistä chipeistään tosissaan, niin pakko chippaa. Oho, ihan on minä. Sori. Ehkä ei tarvi, kun ei se kuitenkaan vii... Ai! Nyt jos ei ne... Menen! Ei hädän päivää. Ja maalipotku aina. Ei hädän päivää. Hetafe. Ylärimat kilisee ja kolisee. Tekee vain ja ainoastaan riittävän, ei yhtään ylimääräistä. Miten toi on riittävän? Sä vaan odotat, että se menee johtaa. Ylärimat. Hetafe johtaa. Ja Aran Barri, tunnettu chipeistään, kuten tiedätte. Majoral. Annetaan pikkupaine ja Hetafe ei kuitenkaan liikaa painostakka. Tekee, kuten todettu, vain sen riittävän. Ja tuosta pikku nosto. Unial testailee siellä Vulcan. Ja Unal on valmiina. Dante, kato. Tarpeeton ehkä, mutta... Siis ei toi, mene kotiin siitä.
Menee siitä jo. On parempi olla näissä, se vaan hiljaa. Kato nyt, tääkin on maailman tarpeettomi. Ja sitten se menee niinku läpi ton. Kato, se ei tullu, se meni ihan päin. Nyt meni kyllä. Ja sitten, jos olisi Boka tuolla, niin ei mitään tämmöntä, ei oo. Ja Hetafe-pallo toimii. Laborde. Ei. Ihan hyvä syöttöyritys sit Sorjalle vielä. Siitä välistä Hetafen kolmen syötön taktiikalla. 1, 2, okei. Ei onnistunut nyt tällä kertaa. Noniin. Anna tulla. Noa. Kolmen syötön taktiikka. 1, 2. Kolmatta saa hetki venata. Ja noin, siellä kolmannella passilla jo Majoral painaakin. Mitä? Mä luulin, että sä oikeesti vedät sen kolmen syötön taktiikka. Se voi heti vaan pistää neljättä, kun se tuntuu. Noniin. Nyt. Moffi. Mitä? Mikä chippi toi oli? Mäkin halusin koittaa chippiä ihan vaan niinku pirruuttaakseen, mutta toi nyt oli aika... Se oli hyvin onnetta. No, on tosiaan niinku asennetta tos moffille. En sitäkin sitä. No sitä sulla oli koko peli asennetta. Hyvin taistelee! Älä luovuta sisko vielä. Kyllä tässä aikaa on, mutta ei paljon. Aikaa on ja rahaa. Tuotta! Älä tuotta. Nyt yritä taas jotain. Haastappa. Aikaa pelaa tässä kohtaa. Haastappa Hetafen pojat. Oi oi Mitro. Ottaa siitä pois. Majoral. Majesteettinen! Siellä rikotaan nyt. Mitä? Kyllä armottomasti Hetafe. Nitsa on tunnettu tuollaisesta aika rikkovasta pelityylistä. Joo. Tiene. Se on siinä. Hetafe voittaa Eurooppa-liigan. Et sä voi laskea ojen ja ottaa sen heti sen jälkeen takaa. Oliko liian kova hämy? Alenni! Ei se mene! Ei tollain voi tehdä, koska mä lopetin pelaamisen kans siinä hetkessä. Ja sitten siellä oli jo aika täynnä. En mä tiedä miksi se antoi pelata 4-2. Miksi se antois noin kauan? En mä tiedä. Se oli ihan hyvä ottelu. Ja hei, kiitoksia kaikille, jotka jaksoivat tämän videon katsoa, ja kiitoksia Snipukselle tästä matsista. Kyllä, kyllä, tästä, sulla jäi Marseille. No hei, pääasia on se, että ei tullut mitään 10-0 rakitystä, koska ne on aika ikävää katoltava. Tässä oli ainakin semmoista tietynlaista tunnetta. Mutta toivottavasti piditte videosta, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Ja jos ette pitäneet videosta, se on sitten... Sanoppa. Voi voi! Nonni.